No niin, 5.8. Tässä on ollut vähän taukoa. Mut joo, nyt pitäisi varmaan jo mustikkaa ja marjaa löytyy. Siinä onkin mustikoita jo. Jotain sieniäkin varmaan löytyy. Lähdetään kattelemaan. Onkohan tää niinku joku pihlaja? Joku. Pitää katsoa tai kysyä Halilta mikä se on. Mustikkaa on täällä jo. Ihan hyvän näköistä. Maistetaan se. Ei kai tää oo ketään karkussa. Hyviä on. Joo, kialon marjoja. Niitä ei vissiin kannata syödä. Nyt on uusi puhelinkin, niin pitäisi olla ihan hyvä kamera. Mustikkaa on kyllä hyviä. Pitää tulla huomenna keräämään. Pieniä ei oo kyllä paljon näkynyt. Ei se on nyt sadellut kuin vähän aikaa vasta, että tuolla on jotain. Joo, siinä on lillukka. En taida maistaa marjaa. Lehdistä kuulemma saa tehtyä hyvää juomaa ja marjaakin voi käyttää muiden marjan seassa, mutta ei vissiin ole erikoinen semmosena. Kyllä mä maistan, mutta ei se nyt vaarallinen voi. Lillukan marja. Joo, ok itse asiassa. Kivi sisässä. Ihan hyvä. Ali taas flippas, onkohan tää kauriita taas liikenteessä. Katsotaan jos näkyy. Ruokailuastia on tainnut lähteä, mutta tää maastokin on sen verran muuttunut. Mä en ihan tarkalleen tajunnut missä se paikka oli. Se oli mun mielestä tossa noin, mutta ei siinä kyllä ollut ainakaan astiaa. Varmaan se on otettu pois. Täällä on mustikkaa hyvin niin kuin mä arvelinkin. Tänne siis huomenna keräilemään. Vadelmaa, mutta rupeeks nää niinku olla jo vähän menneitä? Onko matoa? Ei ole matoa. Mä teen vähän kirpsakka. Maitohorsmaa. Ja oliks tää nyt sitten pelto-ohdake? Näitä pitäis tuolta poistella tuolta yhdestä niittykohtaista duunissa. Jos tää nyt oli se. Pitää varmistaa vielä. Ei oo etanoit pahemmin. Tai en oo nähnyt yhtään. Onko se niinku yhdellä rautafosfaatin levityksellä täältä kadonnut niinku kokonaan. Ei taida. Muualla tilanne ei kyllä ole sama. Vaikka kuin levittäis, niin niitä vaan tulee ja tulee. Mutta ei kyllä täältä löytyy heti. Ne on vaan, kun on kuivempaa tänään, niin ei ole niin paljon esillä, mutta kyllä niitä täällä näköjään on. Mut ei paljon, eli kyllä se niinku on viime kesään huomattava ero, ettei täällä ole läheskään niin paljon. Tietysti pitää tulla vielä kosteella katsomaan, niin miltä tää sit näyttää. Mutta siinä on lupiini, kohta poksahtaa ja siemenet tulee ulos. Ja tässä vaiheessa ne pitäisi niinku kerää pois. Et jos nyt ne vaan kaataa, niin ne siemenethän menee tonne maahan ja se jatkaa leviämistä. Niin tästä tää osa mukaan ja tää. Niin sit ne ei tosta leviä. Pölyttäjä työssään. Eli kimalainen. Ja onks toi nyt mikä ohdake? Pitää sekin varmistaa.
Olisiko tää nyt sit puna apila? Ei kun tämähän onkin terttuselia, en mä tunnista sen kun talvella näköjään. No selvisi sekin kun PlantNet-sovellusta käytti, mutta joo se on terttuselia. Eli vieraslaji terttuselia levinnyt tuolta pihoilta varmaan. Siinä sarjakeltano. On ihan hyvä kamera nyt. Nyt sumenee vasta. Näsiässäkin on marja, mikä on ilmeisesti tappavan myrkyllinen. Nyt ei kyllä kamerat zoomaa siihen marjaan, mutta näsiään marjaa. Mitäs tatteja täällä? Jotain tattejahan noin varmaan on. Oho, onpa se kovaakin. Tuolla on toinen. Ihan syöt. Joku pääkallo löytyi täältä. Minkäköhän elukan toi voisi olla? Joo. Voisi olla vaikka... Olisiko ketun tai... Siellä on kunnon hampaatkin on kyllä. Pitkä kuono on vähän mennyt huonoksi. Tää on varmaan joku koira. Koiraeläin. Supikoira, mäyrä tai kettu tai joku sama. Olisiko siinä kangasrouskua? Joo, vois olla. Valkoinen maitiaisneste näyttäisi olevan. Ehkä vähän vaaleampi on tässä kangasrouskussa toi heltta. En tiedä, kyllä se voi silti olla. Joo. No tässä oli leppärouskuu, mistä saa hyviä suolasia niin tehtyä. Sienethän on lahottajia, jotka liittyy tähän ekosysteemin toimintaan aika vahvasti, että ilman niitähän tää ei toimisi. Tää varmaan Halilta vähän kysellä vielä tarkemmin, että miten. Hali, miten se nyt meni? Tässäkin kangasrouskuu. Vittu, se on vähän tumma toi tuolta. Kyllä se varmaan silti on se. Lehdet rupeaa kellastuu ja putoilee. Eli ihan syksy on kuitenkin jo vaikka melkein 20 lämmintä. Täällä on joku tatti, mikä tää on. Varmaan. Mites se meni tää reuna kun menee tästä tatista tälleen yli? Oliko se silloin punikkitatti? Vai oliko se just toisinpäin? No sekin varmaan pitää Halilta kysyä sitten taas. Tuohan toinen sitten se iso hapero, vaikka ei tää kovin iso oo, mutta tämmösiä se mun mielestä oli mitä Amanda keräsi ja sanoi, että on hyviä, mutta en oo kyllä ikinä maistanut. Pitäis varmaan opetella nämä haperotkin. Täällähän on suppilovahveroita. Kyllä. Ei oo pussia mukana. Muuta kuin Halin kakkapussi, pitäisikö mun sinne kerran? Ei siellä kakkaa oo, kyllä sinne vois. Tää vois olla lakritsirousku. Haistetaan. Joo, kyllä mä veikkaisin, että se on. Näet mä keräsin viime viikonloppuun vahingossa. Ajattelin, että näissä haaparouskua, mutta eipä ollut. Onneksi huomasin. Herkkutatti, mutta
tää kovin herkullisen näköinen ohkuttaa. Ihan syöty, mutta kyllä toi varmaan on. Tää sitten voitatti, eikö se ole tommonen kellertävä? Tääkin on kyllä huonon näköinen, täällä on pienempi, mutta nääkin kyllä aika huonon näköinen. Joo. Mitäs täällä on? Täällä on... Onks tää nyt sitten lampaan kääpää vai mitä se oli? Joku orakas, vaalea orakas. Vaalea orakas tää varmaan on. Joo. Tää olisi ihan ruokasieni. Siellä, mikä se ei tää oo karvarousku, kun tää on männyn leppärousku vissiin. Ne on aina ihan todella syötyjä. Mut se olisi ihan hyvä rousku tolleen syödä niinku suoraan, siitä pystyisi tekemään ruokaa. Ryöppäämättä. Kangasrouskua olisi vaikka kuin paljon. Ei nyt jaksa kerää. Täällä olisi tätä vaaleaorakasta vaikka kuin paljon. Tämmösiä isoja. Onpa iso. Eikö tää nyt se oo sit? Joo. Mun mielestä. Himmeitä. Vaan muurahaispesä käymään jo levolle vai? Ei kyllä ne siellä osa jengistä painaa ainakin vielä hommia. Joo, ja Espanjassa ruvetaan noita täällä kyllä taas on. Täällä tässä kohtaa mä en oo aikaisemmin nähnytkään. Oon mä tuolla metässä nähnyt, mutta enemmän niitä tuolla myöhemmin, mutta sinne sitten myrkkyyn se laitettiin. Tässä on nyt yksi iso tatti, kun vertaa mun käteen. Katsotaan mitä se on syönyt. Ei se ole hirveän pahan näköinen. Tai onhan se nyt, mutta syöty, mutta aikamoinen jää. Toinen ihan helvetin iso. Siinä on musta toi, mikä toi oli, mustarousku. Siitäkin voi kuulemma, se ei kyllä hirveän herkullisen näköinen ole, eikä se vissiin hyvä ruokasieni niin sanotusti ole, mutta siitä voi kuulemma suolasieniä tehdä. Mun mielestä tää on se mustarousku kyllä. Eipä tee mieli tehdä.